Noin, kiitoksia oikein paljon. Nyt on tullut se hetki, että esitykset on pidetty ja pieni, hyvin lyhyt yhteenveto ensinnäkin siitä, että tämä on yhteinen asia koko Suomelle, nämä asiat, mitä täälläkin tänään on käsitelty, ja olemme erittäin kiitollisia siitä, että olemme tänne saaneet tulla tänään ja meidät on otettu hyvin vastaan, ja sekin kertoo siitä, että kuinka tätä asiaa nähdään tärkeänä ja halutaan olla mukana ja tekemässä ja kehittämässä uutta, ja toivottavasti tämä jatkossakin tulee menemään samalla tavalla ja kehittymään vielä entistäkin parempaan suuntaan. Ja että viestintä kulkee hyvin molempiin suuntiin, niin ainakin ollaan koettu, että se on erittäin arvokasta, että pidetään yhteyttä kenttää ja kenttä antaa meille palautetta, niin pystytään sitten yhdessä tekemään ja kehittämään eteenpäin. Ja sitten ehkä, jos yhden huomion nostaa näistä esityksistä, mikä erityisesti itselle niin kuin jäi mieleen, niin on nämä näin, missä käytiin näitä yksittäisiä esimerkkejä, hoitotapauksia ja yksilötapauksia, niin koska kaikkihan tämä loppujen lopuksi niin kiteytyy nimittäin nimenomaan siihen, että voidaan esittää keskiarvoja, voidaan esittää tilastoja, mutta sen työn keskiössä kuitenkin aina loppujen lopuksi on se yksittäinen ihminen, yksittäinen asiakas ja asukas, jonka elämää ja tilannetta koitetaan ymmärtää ja parantaa ja viedä eteenpäin ja tulla toimeen ja sitä elämää elää siinä. Niin tämä etenkin, kuinka siinä niinkin monipuolisesti hyvin käsiteltiin sekä mahdollisuuksia, sekä haasteita, kaikkia mahdollisia asioita yhdessä, niin se on kiteyttää niin hyvin se, mitä tämä työ on tässä, mitä tehdään ja mitä nämä RAI-välineetkin ja tieto voi siihen tuoda ja mitä toisaalta sitten eivät tuo ja mitä ne täydentää ja mitä tarvitaan lisää ja niin poispäin, niin se oli erittäin hyvä kuvaus siitä. Ja ei kai tässä sitten muuta sen enempää kuin, että niin kuin se palaute on, sitä pitää aina painottaa, niin antakaa ihmeessä sitä palautetta, hyvää ja huonoa, koska kun näitä tilaisuuksia suunnitellaan ja aina mietitään, että mitäköhän siellä pitäisi olla ja tehdäänkö näin vai ei, niin antakaa palautetta, me tiedämme sitten, että ei tehdä tätä tai tämä tehdään aina uudestaan, tämä sai niin suuren sukseen, että tämä ainakin on mukana, niin antakaa palautetta, kiitos. Ei sitten muuta kuin kiitos tästä ja hyvää työtä jatkossakin. Kiitos.